Näyttämiä lapsia. Leijuva mies. Ja tämän jälkeen... Saako HT Jarno leijumaan? Hei, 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 Ja jos tällaisen kuepaakistuu, se tietää parkia eikä suvun loppua. Lähdetään laskemaan! Yhteen äänen 3 alaspäin! 3, 2, 1, hei! Leijuinko mä? Leijuinko? Tadaa! Ja että tästä voitte sitten päätellä Karilan show luonteen. Mutta jälleen kerran, vielä kerran, äärimmäisen mahtavaa, että olette kaikki tuolla paikalla. Meillä harvemmin on näin fiksua yleisö. Tää varsinkaan näin varakasta, kun mitä täällä kasvitellaan, mutta koska taikurilla on yleensä aina avustajia, niin huomaatteko, että vaikka yleensä direhtöörillä, siis no yleensä ne näyttää tuolta ja pellellä on niitä punaisia naamoja, mutta mitä sanoisitte, eikö tuohon direhtöörimme punaiseen takkiin sopisi äärimmäisen hyvin punainen nenä? Kyllä, se! Miksi me kävelet tolleen vähän vaikeesti? Siis mä uskon, HT, että sä voit taikoa viinaa ja leijuttaa miestä, mutta milloin sä tähän saat punaisen nenän? Onneksi tuli mukaan tämä jättikuvinauha. Ja tämän avulla se saadaan tajuttua hyvinkin helposti. Katsotaan pistää pään ympärillä jätteen. Aha, tää vaikuttaa hirmu vaikealta ja tekniseltä. Joo. Ja tämä on hyvin yksinkertaista, koska tämä on yleisötapahtuma. Mitä enemmän te huudatte, sen kauemmas meikäläinen vetää. Ja sitten lähdetään. Otetaan sellainen tahdikas. Hei, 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 hei. Ei, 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 vielä, heti perään! Mitä sanoo yleisö? Kerta kielon päälle! Nyt puhutaan vähän toinen puoli! Kyllä, koska tänään... Ja mä enemmän ääntä! Kolme, kaksi, yksi! Onneksi Jarmilla nyt! On sulla onneksi hyvä iso tuulehalko, niin siihen on